Moikka vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan jälleen Camp Harjula -vlogia. Nyt jos oot tykännyt näistä meikäläisen videoista, niin ei muuta kuin Marianne Harjulan YouTube-kanava seurantaa, niin pääset näkemään ja kuulemaan, että mitä siellä rakennustyömaalla seuraavaksi tapahtuukaan. Kiva, että oot ollut matkassa mukana. Nyt sitten puhutaan kivitalorakentamisesta seuraavaksi. Nimittäin ainakin meikäläisen unelmissa on ollut Jämeerä kivitalo jo 90-luvun lopusta lähtien, kun Lietoon oli tarkoitus sellainen alun perin rakentaa. Mutta sitten tuli muutto pääkaupunkiseudulle ja se unelma jäi sinne. Ja ne piirustukset on mulla kyllä vielä olemassa. Niitä mä oon katsellut nämä kaikki vuodet. Mutta nyt löytyi tontti ja piirustukset meni uusiksi. Joten ei muuta kuin lähdetään kurkkaamaan, että mitä Jari kertoo Jämerä kivitalosta, niin tekin kuulette näistä hyödyistä. Tulkaa mukaan. Täällä olen nyt Jämerän showroomilla ja Jari Malkamäki, tervehdys. Moi moi, tervetuloa. Kiitoksia oikein paljon. Lähdetään vähän liikkeelle siitä, että mistä tämä Jämerä oikein on tehty ja miksi me päädyttiin muun muassa Jämerään, on itse tuote. Kerrotko Jari vähän lisää tästä tuotteesta? No ensinnäkin sä oot, Marianne, oikeassa paikassa siinä mielessä, että sä oot ehkä Suomen hienoimmassa showroomissa, mitä tulee kivitalon rakentamiseen. Täällä on kaikki ne elementit nähtävillä, mitä kivitalossa on ja tarvitaan, jotta siitä tulee laadukas ja hyvä koti. Mutta jos me puhutaan tuotteessa itsestään, niin Jämerällä tämä kaikki on lähtöisin sieltä 30-luvulta, siitä itse siitä tuotteeseen, tuotteen kehittämistä, mikä on toki modernisoitunut tässä matkan varrella hyvinkin paljon, mutta edelleen ne vanhat ja perinteiset kivitalon rakentamisen argumentit on läsnä. Eli puhutaan siitä, että nämä kivitalot, mitä me tehdään, on yksiaineisia, hengittäviä, äärimmäisen paloturvallisia. Niin kuin tästä argumentaatiolinjasta voidaan katsoa, niin viimeisenä puhutaan tästä homehtumattomuudesta, joka on tänä päivänä se tärkeä juttu, tärkeä ja paljon puhuttu juttu, että millä tavalla taloista tehdään terveellisiä asua. Ja me ollaan nämä talot tehty historiassa aina yksiaineisesta materiaalista, kevytbetonista, joka käytännössä on homogeeninen. Ei mitään ainesosia, mitkä voisivat homehtua, eikä meillä tällä hetkellä ole tiedossa, vaikka me olemme noin tuhansia taloja ehkä tehneet, niin yksikään talo ei vielä meidän tiedon mukaan ole homehtunut. Kyllä vaan. Jari, sitten itse asiassa tästä tuotteesta. Arkkitehdin näkökulmasta aika monipuolinen, mutta myöskin itse asiakkaan näkökulmasta. Asiakas saa sellaisen kodin kuin haluaa. Kyllä. Kaikki talot, mitä me tehdään, suunnitellaan jokaiselle asiakkaalle ja siihen tonttiin sopiviksi. Ja myös budjettiin sopiviksi. Ja se kaikki lähtee tässä rakennusjärjestelmässä siitä, että tässä on tietynlaisia rakennelmia elementtejä, jotka on vakioituja ja joita arkkitehti, hyvä arkkitehti varsinkin osaa ja pystyy hyödyntämään maksimaalisesti ja parhaalla tavalla, jolloin siitä talosta tulee myös niin kuin monimuotoinen sen asujan näköinen siihen tonttiin täysin sopiva ja myös siihen budjettiin sopiva. Mikä on yleisin kysymys, mitä Jari sinulta kysytään esimerkiksi messuilla? No meillähän tullut, kun meillä on näitä samoja kivimalleja, mitä tässäkin nähdään, niin messuilla esillä. Ja sitten kun ihminen tulee ja ihminen on tottunut siihen, kun puhutaan eristeistä ja eristämisestä, että missä tässä meidän rakenteessa nyt sitten se eriste on, onko se nyt piilossa jossain. Niin se meidän sana siihen ja vastine siihen on, että hei, tämä on eristetty tämä koko kivi. Tämä on yhtä ainetta ja se on huokoistettua. Siinä on ilmarakkoa, jos oikein läheltä katsoo, niin huomaa pieniä ilmarakkoita, mitkä sen eristävyyden niin kuin luo ja tekee. Ja voidaan ajatella, että se koko talo on yhtä eristetty. Okei, ja sitten vielä vinkit. Mistä lähteä liikkeelle, kun kivitaloa itselleen unelmoi? Tontti on aina semmoinen asia, mikä rajoittaa. Ja tontti pitää olla sellainen itselleen mieleinen, semmoinen paikka, johon sen kodin haluaa niin kuin tehdä. Ja sitten seuraavaksi tullaan arkkitehti ja suunnittelu. Arkkitehdin täytyy olla perehtynyt tiettyihin rakennusjärjestelmiin, eli meidän kohdalla me aina suositaan niitä arkkitehtejä, jotka ymmärtää tämän meidän rakennusjärjestelmän erinomaisuuden. Sen, miten siitä pystytään tehdä monimuotoista ja hyvää arkkitehtuuria. Se tulee tietysti järjestelmän omasta elementtien pituuksista ja ratkaisuista, mitä se järjestelmä tarjoaa, mutta myös siitä, että niitä osataan hyödyntää ja käyttää siellä arkkitehdin työkaluissa, mikä on hyvin usein sähköisiä tänä päivänä. Kyllä, ja puhuttiin tuossa aikaisemmin arkkitehdin kanssa, että kannattaa varata kyllä aikaa siihen suunnitteluun. Kyllä. Mites Jari olet itse mieltä?
Mä aina sanon näin, että kivitalon rakentaminen on 3-vuotinen projekti. 1 vuosi suunnitellaan, 1 vuosi rakennetaan ja 1 vuosi viimeistellään ja tullaan kodiksi ja opitaan sitä kotia käyttämään. Aivan. Mahtavaa. Kiitoksia Jari Malkamäki hyvistä vinkkeistä ja nyt sitten vaan unelmia kohti. Kiitos. Onnea. Kiitos.